antaa sinne Keski-Eurooppaan, Manner-Eurooppaan? No, hyvin tärkeä kysymys. Hyvin tärkeä, koska monet suomalaiset ovat kuvitelleet, että me olemme ottamassa jotakin. Meidän täytyy saada sieltä jotakin. Ilman muuta. Suomi on kuin pieni puro Euroopan valtavirtojen rinnalla. Me emme voi sinne kovin paljon antaa. Mutta meiltä odotetaan määrättyjä asioita. Mitä? Meiltä odotetaan esimerkiksi sitä, että me voisimme vaikuttaa Euroopan unionin sisällä avaavasti. Että meidän demokratiaperinteemme, se lähidemokratiaperinne, joka Pohjoismaille on yhteinen, Ruotsille, Suomelle ja Norjalle, Tanskalle, että se pääsisi vaikuttamaan Euroopan unionin sisällä. Että se ensinnäkin lähentäisi valtarakenteita kansaa. Tekisi siitä aidommin kansanvaltaisen unionin kuin mitä se tähän saakka on ollut. Koska nythän Euroopan unioni on ollut ranskalaisten piirtämä, se on ollut latinalaiseurooppalaisten luomus pitkälle, johon saksalaiset ovat myöntyneet. Se on aika kaukainen järjestö. Se on perustunut valistuneen virkakoneiston yksinvaltaan. Se täytyisi demokratisoida. Se on yksi odotus. Eli suomalaiset voisi olla niin kuin näyttämässä. Ollaanko me liian pieni voima siihen? Me olemme liian pieni, mutta me voimme tehdä sitä yhdessä brittien, hollantilaisten, tanskalaisten, saksalaisten kanssa, koska se on meidän perinnettämme. Sitä meiltä odotetaan ja sitä meiltä toivotaan. Se on yksi puoli asiasta. Toinen puoli asiasta on tietysti se, että meidän myös toivottaisiin, kun me uskomme vapaakauppaa, kun me uskomme vuorovaikutukseen myös Euroopan ulkopuolella, että me pitäisimme Euroopan avoimena muuhun maailmaan, että me emme olisi samaa mieltä niiden kanssa, jotka haluavat linnoittaa Euroopan sellaiseksi protektionistiseksi alueeksi, josta amerikkalaiset videopelit tai roskaohjelmat ja muut kielletään ja Euroopan ohjelmat kiintiöidään ja tehdään näitä yhteiseurooppalaisia sössötuotantoja, joita kukaan ei vitsi katsoa. Syntyisi televisio-ohjelma vuori sinne Voivuoren ja Lihavuoren rinnalle. Ei kiitos. Meiltä odotetaan sitä, että me myös toteutamme niitä periaatteita, jotka me olemme omaksuneet käytännössä. Pidämme EU:n avoimena. Se on meille tärkeä haaste. Se on aika selkeä, miten sä oot analysoinut tämän asian. Ja tähän loppuun mä haluan kysyä semmoisen henkilökohtaisen ja vähän ironisen kysymyksen, että onko helpompi olla käsite suomalaisille ulkopuolelle Suomen kuin Suomessa? Mikä se käsite? Erkki Toivonen. En minä ole käsite, koskaan miele itseäni käsitteeksi. Mikä käsite minä olen? Meidän studio-ohjaaja näyttää, että lopettakaa nyt. Me voidaan jatkaa sitten väittelyä, onko tai ei. Erkille kiitos ja hyvää kotimatkaa niin toisinpäin huomenna. Ja me jatkamme ensin tiistaina ja sitten siirrymme toisenlaisiin informaatioasioihin. Me puhumme paikallisradioista. Me tapaamme Cityradion toimitusjohtajan Christian Mostgaardin. Siis tiistaina kello 16 Hermosessa. Ja ajattelin kysyä häneltä haastavasti, raiskaavatko paikalliset tämän tyyppiset radiot suomen kieltä. Näemme, hei.